Sitten jatkuu taas Chicago Blackhawksin franchise mode NHL 25. Me ollaan nyt ensimmäisen kauden jälkeisellä kesällä. Meillä jäi palkkakattoon semmonen 45 miljoonaa ja nyt on paikka käyttää nämä massit. Mä voin kohta näyttää teille vähän, mitä mä oon kokkaillut tuolla jengissä ja mä oon yhden ison löydön löytänyt vapaiden pelaajien listalta tai noista vaihdettavista pelaajista. Mutta käydään se läpi kohta. Nyt mennään vapaisiin pelaajiin ja mulla on niin paljon nyt palkkakatos rahaa, että musta tuntuu, että mun pläni on niinku maksimi määrä vaan solmiin näitä arvokkaita pelaajia, ketä mä pystyn. Eli Bösser ja Ehlers on niinku parhaat pelaajat saatavilla. Bouchardi on RFA, eli siihen pitäisi antaa draft-pikkejä, niin mä en halua Bouchardia missään nimessä. Bouchardi ei muutenkaan osaa puolustaa. Ei me haluta Bouchardia meidän jengiin. Niin Bösser ja Ehlers. Bösser aika hyvä, 9,3 milliä. En usko, että mä haluun tän äijän niinku pitkäjänteisesti mun jengiin, enkä mä edes tiedä, haluuks mä tän äijän kakkoskaudella mun joukkueeseen. Mutta koska tää on ehkä Ehlersin lisäksi mun paras assetti, ketä on vapais pelaajissa, mun on pakko ottaa nyt Bösser. Mä ehdottomasti haluun vaan tarjoa sille sopimusta, missä sen kiinnostus seuraan on maksimi, ja se olisi 9. Ei menee kyllä aika pitkäksi. No en mä nyt kyllä niin paljon. 9,7 milliä Bösseristä. Mä ihan menen sinne 10. 9,7. Toivottavasti tarttuisi tolla. Ehlers pyytää jo 11. 88 overallin. Sama overall kuitenkin kuin toi Bösser. En tykkää. Mutta mä tarjoan näille äijille kuitenkin niinku sopparet ilman lauseketta. Mä en missään nimessä halua lauseketta, koska mä haluan olla todella niin kuin flexible nyt mun jengin kanssa. Taipuva. Pitää pystyä taipuu. Mä oon ehkä näissä tietyissä franchise-modeissa Helsingin kanssa, niin tehnyt niitä no trade clause soppareita, että mä voin vaihtaa näitä pelaajia ilman niiden lupaa, niin mulla menee vähän lukkoon tää mun jengi, niin nyt mä vältän sen. Mä en usko, että Ehlers tulee 10, mutta en mä halua tarjoa Ehlersille mitään 13. Niin kuin joku järki pitää pysyä tässä hommassa. Ja Ehlersin kanssa aloitellaan neuvottelut. Mä en usko, että kukaan tarjoaa sille 11 kuitenkaan, niin mun pitäisi olla ihan hyvissä tässä. Mä oon oppinut kanssa, että pelaajat joskus franchiseissa pyytää ihan järjettömiä summia, mutta sitten ne ei kuitenkaan saa sopparia sillä hinnalla, ja sitten niiden pyynti laskee. Mikael Granlund ehdottomasti. Mä otan kaikki assetit täältä nyt. Granlundi, Helsinki Northern Lights legenda. En tiedä jatkanko, tai haluanko Granlundi tähän jengiin, mutta silleen pitkäjänteisesti taaskaan, mutta edelleen. Tarjotaan Mikelle sopparia, sen kiinnostus seuraa maksimissa, jos mä tarjoan 6, 7, 7, 5, tarjotaan sen 4 vuotta ehdottomasti. Eli nyt on 3 isoa tarjousta jo. Ja tämän jälkeen menee hommat mielenkiintoiseksi. Mä mietin Matthew Knizia hetken, vaikka se olisi RFA, eli jos te ette muuten tiedä, mikä RFA meinaa, moni aina kyselee sitä multa, niin jos mä esimerkiksi tarjon Knizista, sanotaan vaikka, että mä tarjosin 5,1, niin mun pitäisi Torontolle antaa mun ensi vuoden 1. ja 3. kerroksen varaukset, koska se on rajoitettu vapaa-agentti. Noin toimii vaan. Mitä enemmän sä tarjoat, sitä enemmän sun pitää antaa. Jos mä Bouchardista tarjoisin 11 milliä, mun pitäisi antaa 4 mun seuraavaa 1. kerroksen varausta, eli RFA on ihan turhia, jos tarjoaa mitään. Alright, ja sitten aloitetaan tosta. Tossa ne 3 isoa hankintaa, ketä mä haluun nyt vapaista pelaajista. Pakke ei oikein oo, vaikka mä pakkeja tarvisin. Gavrikov kyllä haluu tänne joukkueeseen. Gavrikov olisi kova. Ja edelleen mä voin nyt aika vapaasti, mä luulen, että me mennään paljon nyt treidien kautta, että mä voin aika vapaasti vaan ottaa pelaajia mun joukkueeseen, ketkä on kiinnostuneet tästä. Gavrikov suoraan, 5,74 vuotta, tää kaveri ihan Irlis veti melkein 8 millin lapun per kausi, niin ehdottomasti Gavrikov on itse asiassa hyvä, ja Gavrikov hyväksyy saman tien. Eli siinä on ensimmäinen kesähankinta. Sitten viime kaudella meillä puuttuu semmoiset kemiapelaajat, eli varsinkin neloskenttään 3. pariin. Mä haluaisin vaan pelaajia, jotka pystyy pelaamaan tässä organisaatiossa. Sitä coachin roolia. Kaikki tietää meidän coachin Ramirez, me ei siitä haluta luopua. Niin ehdottomasti niinku raitin pakkeja. Katsotaan täältä. Ethan Bear pystyy pelaamaan ylimmästä 4. pakkiparissa. Mä en tiedä, olisiko semmoinen rooli kuitenkaan Bearilla täällä mahdollista. Se on heti Farabo alapuolella. No itse asiassa tässä on just hyvä. Fabro pystyy pelaamaan kaikissa pakkipareissa meidän coachin järjestelmässä. Niin ihan täydellinen. Meidän pitää enemmän solmia tämmöisiä kemiapelaajia. Mun pitää nyt enemmän katsoa rooleja ja vähemmän noita nimiä. Eli nyt otettiin Fabro tuolta 3. pariin. Se on loistava. Sitten vasempia pakkeja, jotain kokeneita äijä. Täällä on Lohrei, täällä on pystyy pelaamaan kaikissa pakkipareissa, mutta 24-vuotias toi on kyllä RFA. Hague pystyy pelaamaan kaikissa pakkipareissa. Meillä on kyllä Hague ollut tosi usein tässä franchisessa. Olisiko täällä joku Dumulin on hyvä itse asiassa. Dumulin, hei. Pittsburghin Stanley Cupin voittanut. Pystyykö se muuten, katsotaan ne roolit. Joo, kaikki pakkiparit aivan loistavaa. Eli Dumuli otetaan tosta noin. Mä en kyllä 3 vuoden diiliä tee sillä, mutta olisiko 1 vuosi
3,5. Mulla on niin paljon tuossa palkkakatossa tilaa, että toi on kyllä aika kiva. Eli tommosia täsmähankintoja nyt. Alright, ja sitten katsotaan nyt, ketkä tulee Bösser, Ehlers, Granlund, niin sit mennään eteenpäin. Mut mä sanoin, että mä oon bongannut sen yhden pelaajan tuolta vaihdettavista pelaajista, joltain joukkueelta. Käydään se kohta läpi. Katsotaan, mennään päivillä eteenpäin. Kuka solmii sopparit ja kuka ei. No Ehlers hylkää. Minun on hylättävä tarjouksessa. Tarjottu raha ei riitä. Vitsi, Ehlers on kyllä ihan rahan perään. Harkitse rahasumman kasvattamista palaa asiaan. Ikävälle tulee rahan perään. Ja Mikael Granlund hylkää. Menee New Jersey Devilsiin. Oh no. Olisiko mun pitänyt tarjoa näille äijille enemmän? Minun on hylättävä tarjouksesi. Kulta Mikke meni ohi nyt. Okei, no mut hei. Okei, saatiin yksi. Bösser. Olen päättänyt hyväksyä tarjouksesi. Kiitos kiinnostuksesta. Se loistava. Okei, toi oli kyllä ikävä, että Mikke ei. Mun mielestä mä tarjoin Mikelle vielä maksimimäärän niin kuin sen kiinnostukseen. Mutta jos se ei halua tulla Chicagoon, niin sit se ei halua tulla. Mut nyt on äijät aika. Nyt otetaan pelaaja, joka on pelannut ennenkin Chicagossa. Sanoisin jopa, että onko ikonisin pelaaja Chicago Blackhawksin historiassa. Ainakin 2000-luvulla. Arvaako chatti, kuka pelaaja on kyseessä? Pitäis arvata. Mä näen sen kerran chatissa, niin sit mä menen tänne. No sieltähän se tuli. Kane. Patrick Kane, Detroit Red Wingsin vaihdettavissa pelaajissa. Mä bongasin mä kävin nämä vaihdettavat pelaajat läpi ennen kuin mä aloitin liven, ja mä näin tää Patrick Kane. Ja kyllähän Patrick Kanein on nyt pakko tulla kotiin. Connor Bedardin kanssa. Se oli ihan farssi, että Kane ikinä lähti oikeasti Chicagosta. Ja nyt otetaan poika niin sanotusti takas kotiin. Ai, Lightning McQueen. Palataan siihen kohtaan. Okei, mutta mä löysin täällä olisi Oliver Moore, 2023 Chicagon ensimmäisen kierroksen varaus. Ja meillä on siis senttereitä tässä organisaatiossa ihan kauheasti. Mä näytän kohta. 20-vuotias. Se ei ehkä ihan sovi tähän meidän aikajanaan, ja aika hyvin on tätä vaihtoarvoa. Eli Moori Kaneen, me ruvetaan olemaan aika samoissa. Pikkasen tarvii vielä Moorin lisäksi. Ui nyt, mitä Okei, nyt lähti. Mä editin nyt ihan vihkoon. Okei, ei se mitään. Moor Kaneen, meneekö läpi? Kato, live se ikin tiedä, mitä tapahtuu. Ei mennyt läpi, yllättävää. Tommonen nuori tulevaisuuden sentteri, ehkä tommonen kakkosentteri Keinistä. Yllätys, ettei mennyt läpi. Heitetään 7. Lähdetään pikkuhiljaa rakentaa. Vaihto hylätty edelleen oikeesti. 6. Mennään yksi kerralla. Onhan tää nyt pakko mennä läpi jo. 6 ja Moore Patrick Kane. Vieläkin hylätty. Okei, ehkä mun pitää antaa suoraan, mutta meillähän on draft pickejä. Meillä on 4 kakkosta. Pitääkö mun antaa 2 suoraan? Annetaan mun huonoin. New York Rangersi. Toronto tulee olla kyllä parempi kuin Rangers. Annetaan Toronton 2. Katsotaan. 2 ja... No nyt on vaihtoarvot aika tasa. Tää menee kyllä läpi jo. Okei, no niin, no ne hyväksy tarjouksia. Ehkä mä olisin saanut 3 ton läpi, mutta hei. Patrick Kane on takas kotona ja se on kaikki, millä on merkitystä. Vamos. Sitten. Nyt pitää nopeasti skauttaa tilanne, koska toi vitsi... Toi ei tullut toi Mikke, toi ei tullut toi Ehlersi. Mä näytän teille nopeasti nyt joukkueen kokoonpadot, mikä on tilanne tällä hetkellä. Niin, oliko Patrick Kane hermostunut, kun tuli uuteen joukkueeseen? Chicago pitäisi olla kyllä ihan tuttu paikka. Eli ykköskenttä olisi tällä hetkellä Bedard. En edes tiedä, olisiko Donoto Maselli jopa ykkösessä ja Bösser. Mutta meillä on niinku top 6 hyökkäjiä 1, 2, 3, 4, 5. Eli me tarvittaisiin 1 top 6 hyökkääjä, sitten meillä on Bjugstad, Nazar, Veleno, Raikel, Kurashev. Meillä on paljon. Meillä on tosi paljon näitä. NS3 ja 4 ukkoja. Puolustuksessa meillä on Korchinski, meidän ylivoimaisesti ykkönen. Gavrikov ja Vlasic. Ja nyt mä tein just sen ongelman, mitä mä ehkä vähän tossa pelkäsinkin, että mulla on nyt 2 vasenta pakkia tossa top 4 roolissa. Eli Gavrikov ja Vlasic pelaa samaa paikkaa. Mä yritän flippaa jommankumman näistä oikeaan pakkiin. Siellä vapaissa pelaajissa ei ollut oikeat pakkiin, niin mä en sieltä saanut sitä. Ja sit mulla on Fabro ja Levushanov. Eli jos mä vaan Gavrikovin vaihan yhteen raitin pakkiin, niin sit mun pakisto on siinä. Levushanov, Fabro, Dumulin, Vlasic, Korchinski ja Gavrikovin tilalle joku. Ja se on siinä. Ja maalissa... Rahantuloa ei voi estää!
Kangasniemi, kiitos 2 eurosta. Mitä ei, nyt ei tullut alerttia. Mutta joo, Kanelle A-rinta. Kyllä Kanelle menee C-rintaan. Mulla on maalissa Knight ja Brossoit ja sit organisaatiossa mulla on Meriläinen. Eli me ehkä tarvitaan se veskarikin. Ja viime draftissa me draftattiin 2 eliittipotentiaalin maalivahtia. Eli ehkä me tehdään joku veskarikin muuvi tähän kohtaan. Mutta mennään kattoo. Eli 1 top 6 hyökkääjä. Kuka se voisi olla? Chatti huutaa Bennettiä. Mutta kattokaa, Ehlersin pyyntö on laskenut 9,2. Kyllä mä nyt mieluummin Ehlersin otan kuitenkin kuin Bennettin. Toisaalta mä voisin kyllä molemmatkin sainaa, mutta meillä on ihan sikana noit, tiedätkö 2. ja 3. ukko, että kuinka paljon mä tarvii edes Bennettiä. Bennett menee samaan rooliin, missä Donoto on. Missä Veleno on vai Valeno, mikä se oli. Se menee niinku ihan samaan rooliin. En mä usko, että mä tarviin Bennettiä. Mä lähden mut mulla on kyllä noita palkkakatostila. Täytyy myöntää. Mutta Ehlers palkkakat. Siis jos mä nyt tarjoan saman kympi, niin voisiko se mennä läpi? Katsotaan. Koska Ehlersin pyyntö on kuitenkin 2 millillä nyt tippunut jo. Sitten, no se Bennetti, mistä te puhuitte, niin se on itse asiassa mennyt johonkin muualle. Että sitä ei edes saa enää. Ja jos Ehlers solmis, mulla olisi 13 miljoonaa palkkakatos. Et me ollaan aika hyvin kyllä saatu käytettyä nämä massit. Maalivahteja ei ole vapaissa agenteissa mitään järkeviä. Ehkä mä jonkun Dostali voisin sainaa, mutta Dostalhan on aika sama sit loppujen lopuksi kuin Knight, niin en mä koe, että siinä on mitään järkeä. Mutta mä luulen, että tää kesä on näissä aika hyvin. Ja sit jos mä menen tekemään niitä tradeja, niin se, että mulla on 10 miljoonaa vähän ekstraa vielä tossa palkkakatossa, niin mä kyllä tykkään siitä oikeesti. Eli mut joo, lähdetään solmiin. Toi nyt on iso toi Ehlersi. Toi oli vähän riski ehkä solmia sille samaa. Okei, mielenkiintoinen trade. Sieltä tulee 2. ja 3. Raikhelista. Raikhel on just semmonen pelaaja, mitä mä en kyllä välttis tarvii. Mä itse asiassa just ennen striimiä laitoin tämän vaihdettaviin pelaajiin. 3. äijä top 6 potentiaalilla. Ehkä voi kehittyä 84, 85, mutta mä en usko, että tää äijä tulee ikin pelaa mulla 2. rooliin. Viime vuonna 31 pistet, miinus 14. Ei oikein nappaa. 2. 3. Raikhelista. Otetaan vaan toi tosta pois. Mun pitää edelleen päästä noista tietyistä pelaajista eroon. Sitten päivällä eteenpäin lisää vaan Ehlers. Ja Ehlers hylkää. Ei jumalauta. Okei, nyt oli ikävä. Mä olin ihan varma, että se suostuu tohon. Ehkä mä olin nyt vähän liian optimistinen. Mut 10 miljoonaa oikeesti Ehlersistä. Mun mielestä se olisi ollut reilu tarjous. Mihin jengiin se meni? Mennään katsoa paljon Ehlers sai massia sieltä. Ei varmasti saanut enempää kuin 10. Muistatteko chatti, mihin jengiin se meni? Mä en kattonut yhtä. Oliko Calgary jopa? Joku punainen siinä oli. No joo, punainenhan se oli. Se sai no move clausein. Ja se sai... Paljon silloin? 1. Calgary antoi Ehlersille 11 milliä no move clause. Pitäkää hyvänänne. Ei herra jestas. Okei. No mut siis... Jotain mä silti tarviin, koska... Tää on itse asiassa vähän vaikea, että mulla on 24 miljoonaa tilaa, mutta en mä nyt voi niinku turhaan vaan käyttää Äijät, mä saisin Matthew Knicein. Se oli RFA, mutta mä saisin tän 1. ja 3. kierroksen varauksella ensi vuodelta. Mutta ne olis mun omia. Luotetaanko me, että tää joukkue on vaikka pudotuspeleissä, ja jos mä ottaisin Knicein, niin se draft pick ei olisi mikään top 10. Onks worthi? Matthew Knice olisi top 6 potentiaali, mä tarviin sen yhden hyökkääjä. Mut siinä menisi mun ensi vuoden 1. Se on riski, se 3 on ihan sama, mutta se 1 on iso. Katsotaan, onko täällä ketään RF. No joo, itse asiassa siellä on Druini ufana, joka aika samaa roolia tekee kuin Knice. Se ei kehity yhtä hyväksi, mutta ehkä tällä kertaa haluu vielä meidän jengi. Joo, otetaan Druini itse asiassa, tosi hyvä. Tosi hyvä. Joo, mä haluisin Knicein. Toronto-fanina mä rakastan Knicea. Mä haluisin sen, mutta en mä voi kyllä riskeerata sitä ensi vuoden 1. Se on sen verran iso assetti. Druini ei edes pyydä paljon. Se pitäisi hyväksyä varmaan muuten saman tien tää. 5 vuotta 4,2 ilman lausekkeita. Tää pitäisi olla ihan easy. Just näin. Hyväksyy tarjouksia. Aivan loistava. Ja sitten mä puhuin niistä pakeista. Mun pitäisi se Gavrikov saada yhteen raittiin, mutta me puuttuu 4. kanssa kokonaan. Ja nyt
tää on niinku semmonen juttu, mitä mä en ennen tehnyt. Mä tarviin nelosen niinku edelleen. Sama kuin tonne kolmospakkipari. Rooliäjiä. Voiko armia pelaa neloskenttää? Ei kolmosta. Sulle ei jolle riitä siihen kolmoseen kuitenkaan. Katsotaan täältä nelosen. Milloin nelosen äijä alkaa? Siinä on kurali. Nelosen äijä. Osaako pelaa neloskentässä? Ei osaa. Kunin. Osaa pelaa kaikissa coachin hyökkäysketjuissa. Sopii seuraaviin ketjuihin valmentajan Dillon Stortinin järjestelmän perusteella. Loistavaa. Eli Luke Kunin voisi olla sieltä nelosen ukko. Mä sainaan neloseen täyteen nyt 3 nelosen äijää, jotka kaikki pystyy pelaamaan nelosessa coachin roolia. Tämmösiä coachin niinku lempparipelaajia. Musta tuntuu, että tää voisi olla hyvä. Joel Kiviranta ei pysty pelaamaan coachin roolia. Radish, Taylor Radish. Tämähän äijähän on pelannut Chicagossa ennen. Voimahyökkäjä 81. Hetkinen, mistäs mä nyt näen sen tilastot? Ihan varmasti Radish on pelannut Chicagossa. Sillä on Chicagon paitakin tossa. Joo. Pelas pari kautta Chicagossa. Noniin, loistava. Takas kotiin Radish, siellä on neloskenttä. Eli 3 vuotta 1,6. No niin, se on varmaan koko loppu franchisein nelosen äijä. Aivan loistava. Hyväksyy tarjouksen saman tien. Ja sitten me tarvitaan vielä 1 nelosen ukko. Katsotaan. Toi on kyllä sääli, että Kiviranta. Se pitää olla vasen laita. Ryan Johansen osaa pelaa meidän kolmosessa. Kapane. Kovalenko osaa pelaa nelosessa, mutta mä en tiedä kuka se on, niin ei me mitään semmoista äijää haluta. Nosekki, Blackwelli. Lorentsi. Tää jähän voitti Stanley Cupin Floridan kanssa 2-3-2-4. Kyllä. Stanley Cup-kokemusta, Lorentz. Nyt semmosia GM täsmähakui. 2 vuotta 1,8. No joo, nelosen äijästä. Toi on ihan ok hinta. Eli meillä pitäisi olla neloskenttä nyt sitten. Tää oli eka kerta, kun mä otan tämmösen täsmänelosen, niin mielenkiintoista nähdä, saako toi sit oikeasti hyvät kemiat. Että mä katon oikein coachin perusteella. Täällä olisi vielä ukkoa, mutta mä en sit tiedä oikeasti tarviiks mä. Mä voisin jonkun Bennin ottaa, että huudatte paljon Benniä sinne chattiin, mutta sit toisaalta sillä ei ole mitään vaihtoarvoa, mä en tarvii vaihtoihin sitä, ja samaan aikaan, niin kattokaa, kun mulla on Donoto, Maselli, Ruinin, Bjugstad, Nasar, Veleno. Mulla on ihan liikaa tommosia Bennimaisia pelaajia, en mä tarvii sitä. Mitä te huudatte puljuun jo? Mä hommasin sen nelosen jo, nyt ei oo pulju tähän asti, nyt ei ole asiaa tähän joukkueeseen. Mä katsoin nämä vaihdettavat pelaajat ennen kuin mä aloitin liven. Täällä ei ollut yhtään raitin pakkia, valitettavasti. Mä haluaisin kyllä sen raitin pakin, me tosiaan tarvitaan se yksi. Eli Gavrikovin mä haluaisin vaihtaa raitin pakkiin. Mut joo, täällä ei tosiaan ollut yhtään. Niin mä luulen, että me voidaan simuloida suoraan Pulju AHL. No okei, mikä teillä on siellä? Hei, mäkin tykkään Puljusta, kato kieli vähän. Siis huikea äijä, mut mikä siinä Puljus on niin niinku kiihottavaa? Kaikki huutaa Puljuun chatissa. Onko se free agent? On sen pakko olla, ja se nyt mitään sopimusta on. Jesse Ylönen. Mä oon muuten pelannut samassa junnujengissä, joskus 10-vuotiaan Ylösen kanssa. EPS 99. Puljujärvi, siellä se on. AHL. Mä voin AHL laittaa se. Tää ei tuu sit pelaa NRissä, ellei playoffeissa tuu loukkaantumisia. Se voi mennä sinne AHL. Ota itse asiassa AHL toi. Tossa on sen verran fiilis tossa Ylöseskin. Niin, mä otan Ylösenkin AHL. Tosiaan IRL paljon ollut junnumpana senkaan jäällä, niin otetaan tosta Jesse Ylönen. Faija Juha Ylönen oli itse asiassa NHL-pelaaja myös. Oli silloin Epsi 99 coachi. Ja sitten, ensi kauteen. Mulla jäi vielä palkkakatto joku 20 milliä, mutta siellä ei ollut mitään järkevää paikkaa nyt käyttää sitä massia, niin mä en nyt väkisin tuhlaa sitä rahaa. Tiedätkö? Alright. Eli simuloidaan seuraavaan kautta. Milloin BA Prota? Joka maanantai, kello 3. Lives. Rahantuloa ei voi estää! Pulju ykköskentään Bedardin ja Kanen kanssa. Just joo. Kiitos Arvi 2 eurosta. Pulju ykköskenttään Bedardin ja Keidin kanssa. Joo, nyt se alkaa taas. Bjugstad olisi aika hyvä kolmosen laituri, mutta edelleen, mulla on liikaa äijiä tonne kolmoseen. Eikö oo näin? Hyökkääjät. Ja mä haluun peluttaa McQueenia. Mä haluun peluttaa McQueenia. Saa nähdä monta kertaa mä laitan tänään. Mä haluun peluttaa sitä ykköskentässä. Tai ykköskentässä, kun mä haluun peluttaa sitä mun top 2 hyökkäyskentässä tämän vuoden. Mä haluan, että se kehittyy. Mä haluan nyt kunnolla panostaa mun prospekteihin, ehkä enemmän kuin ennen, ja katsoa, miten se kehittyy. Sopis kans hyvin esim. Bedardin kanssa oikeasti. Mä tiedän, että pelaa samaa pelipaikkaa, mutta voima hyökkää 196 senttinä. Voisi olla aika hyvä. Mut Bjugstadi 2-2. Mä hyväksyn tän itse asiassa. Bjugstadille ei ole käyttöä tässä joukkueessa.
Ja lisää varausvuoroja mulle, jota mä voin käyttää sit siihen raitin pakkiin. Kurashev 2 ja 3, sama asia. Kurashev 81 overall top 9 hyökkääjäpotentiaali. Se olisi mun neloskentässä, oli viime kaudella mun nelosessa, mutta mä just hommasin Free Agencyssä neloskentän, niin mä hyväksyn tän suoraan. Toi itse asiassa hyvä. Mä laitoin nyt pelaajia tonne, mun vaihdettavia pelaajia, kenestä mä haluan luopua. Niin tulee nyt hyviä tarjouksia itse asiassa niistä. Ukoista justiin. Tuliko Ylöselle yksisuuntainen? Ei kai. No mutta jos sillä tuli yksisuuntainen, niin sit se vaan pelaa AHL. En mä nyt usko, että sitä kukaan niinku stiilaakaan muutenkin. Tee Bedardille jo sopimus. Toi on itse asiassa... Mikä? Okei. Nyt. Philadelphia Flyers, mikä helvetin vaihto tää on? Kattokaa, ne haluu mut Floridan ykkösen ja Knightin 2-2. Onks nää ihan sekasi? What? Se ykkösveskarikin on semmonen, jonka mä haluisin. Kamo, Aku Räty solmiin perustarjouksen. Aivan käsittämättömän huono niin vaihtopyyntö. Haluaisin vaan muistuttaa, että Victor Stembor on yhä rajoitettu vapaa pelaaja. No sieltä tuli. Varmaan joku prospekti. Spencer Knight 3. Mikä siis nämä Philin tarjoukset on ihan käsittämättömiä. Ne antaa mulle niinku, ne pyytää enemmän Knightista, mitä mä sain esim. Bjugstadista. No mut nää on niinku vähän mielenkiintoisempia. Eli Philly nyt haluu näitä tää on meidän veskaprospekti eliittipotentiaalilla, mutta en mä 2 ja 3 vaiha sitä. Haloo nyt. Mielenkiintoista kauden alusta nähdä, että tulisiko sinne joku raitin pakki nyt sinne vapaisiin pelaajiin. Mut hei, katsotaan. Joo, mä katon. Te ootte hyvin nyt kartalla Betsy ja Korsiskin kanssa, että niille pitää tässä sopparit. Mut katsotaan nyt tää jengi tällä hetkellä ensin ja lähdetään siitä. Ja tällä hetkellä, eli mua nyt kiinnostaa tää neloskentän kemia. Jos täällä on Lorenz, Kunin ja Radish, kaikki sopi tänne neloseen ja ne saa +2. Eli ihan ok. Ylönenhän ei missään nimessä ottais 3. Vaihdoinko mä nyt yhden pelaajan liikaa pois? Taisin vaihtaa, vitsi. Mä olisin tarvinnut muuten sitten Bjugstadia tähän. Okei, no mutta ei se mitään. Me hommetaan joku muu siihen sitten. Eli Nazar Druin. Donotokin täällä. Siis tää joukkue näyttää aika hyvältä. Ei kun sori. Joo, McQueen tulee pelaa AHL:ssä. Ei kun NHL:ssä. Kyllä. Joo. Kyllä. Eli kukaan ei sit puutu. Just näin. Eli McQueen tähän. Siis ihan käsittämätön jengi. Oikeasti. Tähän voi voittaakin. Mikä Druinin rooli on? Miksi se on 2 hyökkääjä? Onks Donotokin 2? Eiks kukaan ollut pelaa 3? Valeno osaa pelaa. Okei, no niin. Eli laitetaan Valeno 3, Druini tonne. Ja sitten McQueeni. No katsotaan se McQueen kohta. Ylönenkin pitää siirtyä AHL. Pakista nyt on vähän heikompi. Siis mä sanoin, että tässä on niinku silti tämmönen boffijengi rupee olee niinku jalkeilla. Dumulin ehdottomasti tänne. Mä en tiedä, miksi se on tuolla Viltes. Mitä sä coach niinku sekoilet? Eli... Tää on Levushonov ja Korsinski. Mä tykkään näistä kimpas, mutta ne saa -2. Toi on kyllä tosi ikävä. Tähän ykkösen äijä. Sitten mä laitan Fabron toho, Levushonin toho ja Fabron 3. pariin. Niin mulla olisi nää pakit ja Gavrikovin tilalla tähti raitin pakki. Ne olisi täydellinen. Sitten McQueen tänne, niin me ollaan oikeasti todella hyvissä. Ja Spencer Knight on noussut 86. Let's go! Äijät, chatille kysymys. Mennäänkö me Knightilla vielä kausi vai haeks mä veskaria tuolta? Se on kehittynyt kuitenkin yllättävän hyvin. 4 overallia viime kauden alusta. Donotokin Velen on kehittynyt, mulla on Nazar kehittynyt, mulla on kyllä hyvin kehittynyt nuo äijät oikeesti. Knight riittää, luota Knight. Knight tulevaisuuden veska. Anna noille tavoitteita. Äijät, mä tiedän, että jokaiselle pelaajalle voi antaa kauden tavoitteen. Mä en jaksa tehdä sitä. Siinä menee liian kauan, että te jaksa venää, en mä jaksa tehdä sitä. Niin se jää nyt tekemättä. Se voi vähän vaikuttaa niiden kehitykseen, mutta todella minimaalisesti kuitenkin. Mä voin McQueenille antaa tavoitteesta, kun mä laitan sen tonne NHL-rosteriin. Voidaan vaan parilla äijälle tehdä se. Mutta vaihdettavia pelaajia. Katsotaan nyt. Etsinnässä on se raitin pakki. Pulju menee sinne AHL. Me katsotaan se rosteri tossa myöhemmin. Nyt meidän eka juttu on katsoa se raitin pakki, koska sitä tää jengi tarvii. Raitin pakki. Missä on saatavilla raitin pakki? Onko missään? John Klimper. Olisiko siinä meillä? Ehkä 10 vuotta sitten. Murphy 83. Hetkinen.
Evan Bouchardi. Mä just haukuin sen, mutta se on vaihdettavissa pelaajissa Edmontonilla. Oliko 4 millin sopimus? Niin tää on se RFA. Ne ei oo solminut Bouchardin kanssa diiliä. Ne haluaa luopua niiden oikeuksista. Okei, mä pidän mielessä. Äijät, Rodriguez, voitte sanoa. Ja siis, voitte äijät sanoa. Haluisitteko te Bouchardin vai ei? Meneekö mä johonkin muualle? Spurgeon voisi olla, mut ei ehkä ihan niin tykki äijä kuin mä haluaisin, mut vaihdettavista pelaajista kun etitään, niin ei välttämättä ole niin hyvä. Mä kyllä tykkään tosta Bouchardista, se on vähän riski, mutta me ei kyllä välttämättä saada parempaa. Ottavas on Sabotti, mutta se on kans lefti. Jensen olisi raitti, mutta 84, mä haluan vähän parempaa kuitenkin. Larsson 84, ei. Danni olisi loistava, mutta edelleen väärä puoli. Osaako se pelaa raittia? Ota Bouchardi. Äijät. Vince Dunn osaa pelaa oikeat pakkia. Se ei ammu oikealta, mutta se osaa pelaa oikeat pakkia. Noniin, mä laitan teille äänestyksen chatti. Luo kysely. Bouchard vai Dunn? Nyt mä menen sinne, mitä chatti sanoo. Bouchard, Dunn, aloita kysely. Siellä on. Mä katon samalla nyt tästä. Eli Dunni olisi enemmän semmonen 2 suunnan äijä. Ja aika halpa vielä. 7,3 millin jäljellä soppari 2 vuotta. Bouchardille pitäisi tässä uusi diili. Se varmaan ottaisi se 90 miltsiä ainakin. Mutta Knaissikin, sillekään ei Toronto saanut sopparia. Hirveitä soppaririitoja ympäri NHL. 2 hyökkäävää pakkia samassa ketjussa ei ole hyvä. Niin totta, se pelaa Korshinskin kanssa. Joo. Daniel tällä hetkellä 53% äänestä. Kyllä se on totta, se pelaa Korshinskin kanssa. Se on varmaan järkevämpi. Täällä ei ole muita jo. Alright, Vince Dunn Seatlesta. Ei itse asiassa yhtään huono. Ei yhtään huono. Siellä on hyviä ääniäkin. Lopetetaan äänestys tähän. Chattikin sanoi, että Dunni 52 pinnaa. Aika tiukka oli kuitenkin. Mutta Vince Dunn vaihdettavissa pelaajissa. Nyt kun meillä on paljon prospekteja, meillä on paljon draft-pikkejä. Ihan jäätävä. Kattokaa nyt. Monta kakkosta meillä on ensi kaudella. Ihan loistavaa. Ja ne ei halua nyt Gavrikovia tai Vlasikkiä, mutta ne nyt joutuu ottaa ton Gavrikovin. Näin se vaan on. Eli Dunn, Gavrikov ja me tarvitaan paljon vaihtoarvoa vielä. Mutta oikeesti, jos mä saatan jopa selvittää sitä ilman että mä annan ykkösiä. Ihan tosissaan. Jos mä annan vaan niinku Gavrikovi ja tyyli näitä mun kakkosia, jota mulla on niinku 1 miljoona täällä, niin mä annan näitä vaikka, kattokaa, vaikka näin. Nytkin ollaan jo aika hyvissä. 2 kakkosta Gavrikov Dunniin, niin ollaan aika lähellä jo. Vaihto hylätty. Ei oo paha. Otetaan 3 tohon Minnesota. Hylätty. Mä voin antaa kyllä 3 kakkosen. Siis mä en halua luopua tosta ykkösestä. Muuten. No Floridan 1 on kyllä ihan sama. Florida pelaa muutenkin jossain finaalissa. 3 kakkosta. Vieläkin hylätty. Mä luulen, että ne haluu sen 1. Mä annan 2 kakkosta ja sit on Florida 1, koska Florida 1 nyt on ihan sama. Senkin hylkää! Oh my god. Mielenkiintoista. No onhan tän pakko olla aika lähellä. Mä heitän 7 tonne vielä. Vieläkin hylätty, siis ihan käsittämätöntä. Mä voisin kyllä, mulla on siis niin paljon ne draft-vuoroja, mä luulen, että me ollaan hyviä tällä kaudella, niin mua nyt ei niinku ihan niin paljon nää kiinnosta. Faija tilas kanava, moro Faija. Joo, aika paljon halu. Onks tää liikaa Dannista? 3 kakkosta 1 ja Gavrikov. Tää on ihan jäätävästi. Haluatteko te nyt luopua tästä äijästä vai ei? Tää on kyllä ihan helvetisti. Joo, onhan tää nyt kyllä ihan sairaasti. Okei, mut mä käyn kattoo pitäisikö mun kattoo se Bouchardin? Ne ei haluu luopua tosta. Mä tarjoan Seattlelle vielä vähän erilaista pakettia. Kokeillaan niinku, ehkä ne haluu pelaajia mieluummin kuin noita draft-pikkejä. Mut jos tää nyt ei mene läpi, niin sit mä annan, tai kokeilen sitä Bouchardia. Eli Gavrikov, se voi olla, että ne ei vaan tykkää Gavrikovistakin yhtään. Hyvin mahdollista, mutta ne nyt joutuu ottaa sen takaisin. Ne haluis mun maalivahtiprospektit. Mullahan on näitä 2 eliittipotentiaalin prospektia 18-vuotiaita. Kumpi näistä on parempi? Ravensbergen.
193 senttiä. No Ravensberger on 10 senttiä pidempi. Nyt mennään koon perusteella. Otetaan Ravensbergeri. Heitään Ivankovic toho. Ivankovic ja mä annan mun me voitetaan äijät tänä vuonna. Ivankovic, mun ykkönen ja Gavrikov. Vince Dunista. Noniin, se menee läpi. En mä tiedä, oliks toi liikaa? Eliittipotentiaalin veskariprospekti, jota mulla oli 2, mun oma ykkönen. Gavrikov nyt oli ihan sama. Mut me saatiin Vince Dunn. Mun mielestä toi oli win-win. Toi oli win-win. Mut nyt kun me vaihdettiin meidän oma ykkönen, niin se meinaa sitä, että meidän pitää voittaa, okei? Okay? Koska jos tosta meidän ykkösestä, niin tulee joku top 10, top 5, niin sit on aika huono tilanne nimittäin. Mutta luotetaan, että se ei ollut. Eli, noni, nyt saatiin pakista paljon enemmän järkeä. Vince Dunn meidän johtavaksi pakiksi Korsiskin kanssa ykköseen. Todella hyvä. Sitten, mitä ällää chat? Ehki ulos etkilee. Mä olin ihan tyytyväinen tuon trade. Ei tos mun mielestä niinku... Siis se, unohdetaan se Gavrikov. Se oli Ivankovic ja ykkönen Vince Dunni. Mun mielestä se on hyvä trade. Ei siinä... Siis mun mielestä se on ihan fair. Kyllä mä jonkun verran annoinkin, mutta mä sain hyvää ja ulos. Tai takas. Niin, no hätä. Eli nyt on pakisto Korsinski, Dunn, Levushin, Vlasic, Dumulin, Fabro. En tiedä riittääkö pakisto nyt. En tiedä riittääkö se, mutta katsotaan. Sitten hyökkäykseen. Nyt pitää hakea se McQueen tonne kokoonpanoista. Eli otetaan täältä näin. Pulju. Otetaan McQueen NHL ja haetaan sille joku tontti tänne. Mielenkiintoista, mihin mä haluan antaa ton. Mihin mä haluan laittaa ton McQueen? Ei tuot riitäkaan. Ei missään. Siis eihän tällä kannun riitä. Se nyt on varmaan aika selkeä. Mutta tää voi yllättää. Ja mä luulen, että tää on playoff-joukkue kuitenkin. Tää joukkue on sen verran hyvä, että mä uskallan luopua mun ykkösestä kuitenkin. Täällä on pelaajat kehittynyt. Nyt meillä pelaajia oikeissa rooleissa. McQueen tänne. Tää McQueen voi... Tää on vähän niinku repeat piece tänne vielä. Mutta mä luotan, että se kuitenkin suorittaa. Mä voisin laittaa esimerkiksi Donoton ja Patrick Kanein kanssa +1 kemialla. Ei itse asiassa huono. Katsotaan nämä kemiat jotenkin. Mut Kane, Maselli, Bedard olisi +2. Mutta tässä on liikaa samantyyppisiä pelaajia. Mä oon saanut teiltä fanit toivoo GM mulla. Älkää nyt hei. Nyt realistisesti, te näette tämän jengin tässä näin. Niin ollaanko me pudotuspelijoukkue, chatti? Joo vai ei? Pudotuspelijoukkue. Kyllä me ollaan. Ihan sairas nippu. Kattokaa nyt. Bedard, Kane, Maselli. Tässä on 3 liian samantyyppistä pelaajaa. Mä olin siis sanomassa, että te olette sanonut mulle, että 3 liian samanlaista pelaajaa ei voi olla samassa kentässä, niin me ei voida tehdä tätä, vaikka se kemia onkin hyvä. Laitetaan Bosser tonne. Mutta toisaalta sitten Bedard ja Bosser molemmat maalitykkejä. Ehkä me annetaan kuitenkin... Olisiko McQueen? Jumalation! McQueen! Ykkösen laitaa Bedardin kanssa. Mä lähden nyt haistelemaan. Velas nyt hetki. Mä menen puhuttu ensinnäkin tolle McQueenille. Mulla on McQueenille asia. Se pystyy pelaamaan pelkkää sentterin tonttia. Se olisi aika kiva, jos se osaisi pelaa laitaa kanssa. Ne pelaa tällä hetkellä Bedardin kanssa nimittäin samaa pelipaikkaa. Musta tuntuu, että tässä voisi olla niinku semmonen hyvä tutkapari. Pelaaminen kaukalossa. Keskustellaan jostakin pelaamisen taktikoista. Okei, eli pelipaikka. Come on, McQueen. Come on. Oikea laita hyökkääjä. Please, McQueen. Please. Oikea laita. Olisi todella kova. Ei suostu. Miten se ei suostu vaihtamaan? Käsittämätöntä. Do you speak English? Yeah. Okei. Eli McQueen ei suostu. Mutta mä sanoin, että mä en tosiaan tee näitä kauden tavoitteita, mutta McQueen on niin nuori, että mä annan pitkä aikaväli. Ja haluamme sinun pystyvän pysymään NHL-kokoonpanossa. Just näin. Ja se, että mä saan ton läpi, niin se johtuu ihan musta. Että mä tuun vaan pitää sen väkisin tuossa NHL-kokoonpanossa. Nyt pitää vaan McQueenin suorittaa. Suuri osa sanoo ei chatissa, että en pääse pudotuspeleihin, mutta on siellä aika 50-50kin. Mut mieleen, mä uskon, mä sanon chatti, tää on pudotuspelijoukkue. Eli meillä on taas muuten kakkoskentän roolia ei tuolla kolmosessa. Vitsi, mä en tykkää tehdä tota kyllä ollenkaan. Mut hei, Ryan Donato, onks muutenkin vähän turha äijä? Kyllä sen pitää omaksua nyt kolmoskentän äijä. Mä voin ehkä mennä jutteleekin sille. Ei oo pluskemioita, mutta
mä luulen, että me lähdetään simuloimaan tällä jengillä ja katsotaan mitä siitä tulee. Ehkä mä annan Patrick Kanelle nyt ton ykkösen roolin, koska se saa +2. Ja sitten Druin McQueen Bosser. Aika tämmönen random jengi, mut katsotaan. Mulla on odotuksia tälle joukkueelle. Spencer Knight maalissa, mä annan sille vielä mahdollisuuden. Siis kyllä tässä on roolit kunnossa. Todella heikko 3 ja 4. No ei todellakaan ollut. Mun mielestä 3 ja 4 oli hyviä. Todella heikko 3. Nyt on kyllä coachin GM:t ihan pihalla. Mielestäni oli loistava 3 ja 4. Mutta mun AHL-jengi vielä. Katsotaan nyt se kuntoon. Koska siellä on nimittäin, siellä on ukkoa. Ketäs täällä on? Siellä on Rätyä ja Pulujärveä ja me heitetään muuten Ylönenkin sinne farmiin. Joo, otetaan Anderson Ylönen alla, niin mä siirrän noin sinne farmiin. 4 +2. Niin, sekin vielä. Mä ennen kuin kausi alkaa, mä kysyn vielä noita pelaajat, haluuks ne, ketkä haluu niinku sitoutua tähän pelitapaan enemmän, jos noita pluskemioita saisi ylöspäin. Se voisi vielä auttaa. Ja varsinkin Donatot, jos se pystyisi pelaamaan 3. Koska sitä me oikeasti tarvittaisiin. Eli Allan, Anderson ja Ylönen ei ollut kokoonpanossa. Ne voi siirtää suoraan AHL. Meidän AHL-jengi näytti itse asiassa aika hyvältä. Se oli niinku täynnä 75+. Eli voiko jopa olla, että AHL niinku nousee kannu tänä vuonna? Ei välttämättä. Tai voi hyvin olla. Jos me pudotaan aikaisin, niin McQueen menee nostaa AHL. Chatti, tuleeko me katua tota, että me myytiin meidän ykkönen tältä vuodelta? Siinä, se voi olla. Eli AHL:ssä, mitä mä voin tehdä mitä? Halo? Mulla jääty toi peli ihan täysin. Tullaan. Ei, mut heti jos me päästään poffeihin, niin sit se oli se arvosta. Siis se on se juttu nyt. Jos me päästään poffeihin, se oli se arvosta. Jos me ei päästä, niin sit se trade ei ollut se arvosta. Alright? Mut kattokaa. Siis meidän AHL-jengi tulee dominoimaan tänä vuonna. Ihan käsittämätön. Rinsel on muuten top 4 pakki jo, että me laitetaan se tonne ylemmäs. Kostaa Gravier. Joo, ei näillä muilla ole oikein potentiaali. Yes. Ja AHL on maalissa Meriläinen. Loistava. Sitten vielä kapteenit ja pelipaidat ja simuloidaan kauden alkuun. AHL:ssä nyt on ihan... No, kun te ootte nyt niin pulju... Mikä tää puljuhype? Oon mäkin aina tykännyt puljusta. Se oli mun englanninkielisen YouTube-kanava. Puljujärvi oli se Shoot and Score. Se oli mun intro niin kuin joku 3 vuotta, kun mä aloitin tekemään tubekamaa. Mutta en mäkään ole yhtä iso fani kuin chattia. Tää puljuhype on niinku ihan käsittämätön. Pulju oli muuten valmiiksi varakapu. Laitetaan se rintää tohon noin. Yes, ja sitten... Kato kun chatti kysyy koko vuoden mitä siellä AHL:ssä tapahtuu. Nyt otetaan Bedardilta nöyrästi kapteeni pois. Bedard ottaa A:n pois. A-rintaa. Ja sillä on vähän opettelemista vielä. Nimittäin Chicago-legenda Patrick Kane ehdottomasti C-rintaa. Ja toinen A on... Hei, McQueenin numero, mikä 13? Come on, hei, toi pitää vaihtaa. Eli laitetaan Vince Dunille A-rintaa, tulee isolla ekolla pukuhuoneeseen. 95. Ai vitsi, mä tykkään tehdä tota. Alright. Lightning McQueen. Sitten kauden alku. Tää on pudotuspelijoukkue. Mä lupaan. GM lupaa teille pudotuspelipaikan. Oikeesti. Se tulee tapahtuma. Uskokaa tai älkää. Me ollaan pudotuspelejä. Ja coachikin tulee. Coachi, mitä asiaa? Olen valmentaja Dillon Stortini. Kauden alku on täällä ja meillä on erinomainen tilaisuus johtaa tätä joukkuetta haluamme tavalla. Kauden tavoite. Coach. Mitä mieltä? Hei. Katsotaan mitä mieltä coachi on tästä. Kun katsotaan kokoonpanon paperilla, on joitakin ongelmia selvitettävänä. Joo, se on selkeä. Mutta tämä joukko on tarpeeksi hyvä kilpailemaan pudotuspelipaikasta. Kyllä. Samaa mieltä. Come on, hyväksy. Mä oon tyytyväinen. Tän kauden tavoite on pudotuspelipaikka. Just näin. Et me saatiin se done ilman, että meidän pitää niinku katua sitä päätöstä. Sitten loppujen lopuksi. Ja jos me päästään pudotuspeleihin, se on siinä. Just näin. Easy time. Jos et pääse pudotuspeleihin, niin vedät kalju. No ei. Ei pysty. Jotain muuta mä voin tehdä, kalju mä en vedä. Mä oon kavereiden kanssa lähes Unkariin elokuussa kattoo formuloita. Mä en ole todellakaan menossa kaljuna siellä. Pitää olla kesäkunnossa. Noniin, sieltä priisis on vedetty. Katon harkkakauden 5 voittoa, 2 häviä. Tää jengi on valmis. Mä käyn vielä kysyä
Tässä menee ärsyttävän pitkään, mutta mä kysyn silti jengiltä, haluuks ne sitoutua tämän jengin pelitapaa enemmän, koska se auttaa mua voittamaan niitä pelejä loppujen lopuksi sen verran, että otetaan tästä sopivuusjärjestelmää. Joo, ei se. Conor Bedard on tommonen ylimielinen juniori, ei turhaa oteta. Tai siis syystäkin otettiin se C pois. Tän jengin kausi on ohi jo tammikuussa. Mitä te nyt uskokaa nyt GM Ekin niinku Tammenpää kokkailuihin. Hei GM Tammenpää. Noniin Bösser, hei. Sopivuusjärjestelmä. Come on. Just näin! Brock Bösser! On hienoa. Ja kakkoskenttää nimenomaan. Pelaat siinä McQueenin vieressä ja rupeat dominoimaan. In Tammenpää we trust. Come on Kettu Pro. Let's go. Chatis on uskojia kanssa. Paljon tulee runtua, mutta kyllä siellä jotkut uskoo. Trust the process. Noniin done. Sopivuusjärjestelmä. Come on, ykköspari. Come on! Come on! Ja kemiat vaan nousee ja playoff-paikka tulee. Meetkö koko kauden? Nyt jätetään vähän auki. Mä laittaisin tonne nyt tällä hetkellä ennustukset, päästäänkö playoffeihin tai ei, mutta mä en tiedä. Riippuu vähän, miten tää kausi menee. Jos menee tosi paljon hyvään suuntaan tai huonoon suuntaan, niin mennään. Mutta jos mennään siinä aika keskellä, niin trade deadline pitää varmaan kyllä stoppaa tää jakso. Mitä sinulla on mielessä? Sopivuusjärjestelmä Korchinski. Loistavaa. Come on, äijät haluu voittaa. Siis pelaajat on tyytyväisiä siihen, mitä GM Tammenpää on kesällä. Kaikki haluu sitoutua tähän pelitapaan, paitsi ylimääräinen Conor Bedard. Kaveri ei ikinä syönyt mäkkärissä, en pidä juuri minä. Knight pelaaminen kaukalossa, pelit. Miksi mä menin Knightille sanoa? Ei mitään Knight, perhostyylillä vaan. Ei jumalauta, tää oli vahinko. Mut hei, Knight on ollut siellä Bobin koulussa, niin ehkä pikku tommonen perhonen, niin voi olla aika hyvä. Patrick Kane. Nyt näytetään epäilijöille. Ei, kato Kane C-rinnassa, mä vannon, että Kane suostuu. Mitä? Hetkinen. McQueen kauden jälkeen 95 pistettä, 95 overall. Chatti, veikkauksia. Kuinka monta pistettä McQueen tekee kakkoskentässä? 75 overallin. Tulee tosi mielenkiintoinen. Jos se pystyy tekemään niinku 40 plus, niin mä luulen, että se kehittyy ihan törkeästi. Veleno, sopivuusjärjestelmää. Ei pysty, come on Veleno. 20 pistettä. Kakkosparis 20 pistettä. Ei kai, kyllä se nyt enemmän tekee. 67 pistettä. Jos se tekisi 60 nyt, se nyt olisi ihan lottovoitto. 10-37. Aika paljon eri haarukoita tulee sieltä. Donato. Ei jumalation. Mä tuun tarkkailemaan tuota Donotoa kanssa, koska se on kakkoskentän, se on ainoa pelaaja nyt, joka ei pelaa omaa rooliinsa. Se on kakkoskentän rooliäijä, pelaa kolmosessa, mutta mun mielestä Donotolle oikea paikka on nimenomaan se kolmonen, mutta... Okei, mulla on muuten rikkinäinen ohjaaja. Pelasin muuten Rimpistä vastaan eilen tolla. No ei ihme, että meni pelit. No joo, näette sitten viikon päästä. Pelaaminen kaukalossa. Sopivuusjärjestelmä, come on Maselli. Come on, on se! Ykköskenttä! Just näin. Maselli hoitaa homman koti. Ja sitten on vielä muutama pelaaja jäljellä. Bedard, McQueen, Dunn tulee olemaan 3 parasta pistemistä. Aika kova haku. Voisko olla? Sopivuusjärjestelmää. Ja ei suostu Druin, mutta about puolet pelaajista on suostunut. Mitä muutoksia toivot NHL 26? Toi on niin laaja kysymys, että mä en nyt tässä kesken franchise-mode halua vastaa siihen, mutta kertokaa chatissa. Kohtaa varmaan tulee joku traileri. Bedard 105 pistettä. Tekeekö Bedard yli 100 pistettä? Kyllä mä luulen, että se saa. Nazar kolmoskentässä. Hienoa! Come on! Mä muistan nämä pelaajat, jotka haluaa sitoutua tähän. Näillä tulee olemaan paikka tässä rosterissa niinku pidemmän aikaa. Ja sitten mennään puolustajiin. Ja puolustuksessa oli iso ongelma. Puolustuksessa ei kyllä kauhean moni nimittäin tykännyt tästä coachin pelijärjestelmässä. Siellä oli hyvä kommentti. Kane lopettaa uransa Chicago Stanley Cupiin. Vitsi mikä tarina oli. Se on harmi. Mulla oli Patrick Kanein pelipaita vielä niinku 3 vuotta sitten, mutta sitten mä myin sen. Perkele, nyt olisi kova kyllä kun olisi. Ei se mitään. Fabro pystyy aika hyvin pelaajakoutsin järjestelmään, mutta mä kysyn silti. Joo. Ei mitään. GM Connected takas, siis se olisi ihan sairasta. Siis kuvitelkaa, siis Jonnet ei muista, NR 14 oli viimeinen NR. Pystyt pelaamaan netissä GM-mode. 32 pelaajaa pystyy olemaan ihmisiä. Kuvitelkaa mitä kontsaa se olisi. Siis se olisi niinku ihan käsittämätöntä kontenttia. Rahantuloa ei voi estää! Miksei NRiä saa koneelle?
Mä oon itse asiassa saanut vastauksen tähän kysymykseen EAlta. Kaljurotta, kiitos Donatesta. Vastaus mulle, kun mä kysyin tätä, oli se, että EA on verrannut niinku NRin myyntilukuja sit Fifan ja Maddenin myyntilukuihin ja paljon Fifa ja Madden tekee koneella, niin ne on niinku suoraan päätellyt siitä, että NR ei tarpeeksi ostettaisi koneella, että se olisi sen arvosta. Se on suora vastaus. Se on vastaus. Mutta tästä tulee hauska juttu. NRihan suunnitellaan koneella ja tää peli, kun EA testaa tätä peliä, niin ne pelaa koneella. Siis niillä on versio koneella. Eli se ei olisi ilmeisesti kauhean vaikea tehdä. Eli ehkä joskus saadaan. Olisihan se nättiä. Mäkin haluaisin NRin koneella, mutta business syitä. Joo, siinä on vähän insightia. Kaikki nelosäijät suostuu tähän näin. Miksi täällä on Eki Tammenpää chatissa? Imposter. Ei oo montaa pelaajaa enää. Oisko 3 pelaajaa vielä? Sopivuusjärjestelmän levyys. No, loistavaa kakkoskenttää. Hieno. Tästä puhuu McQueenille uudestaan. No joo, mä voin katsoa sen vielä. En mä nyt usko, että se niin kuin näin tän ajan jälkeen. 2 pelaajaa enää jäljellä. Ja suurin osa on jopa suostunut. Sopii järjestelmään. Näin. Mä en ymmärrä, miksi tätä ei voi niinku kerralla tehdä. Miksi sä et voi kaikilta pelaajilta kerralla kysyä tätä näin? Sen mä haluaisin NR26. Säästäisi niin paljon aikaa niinku kaikki tämmöiset jutut. Koska esim. Kun vedät jotain live-striimiä, niin onhan tää nyt silleen. Rahantuloa ei voi estää! Okei, emme pysty myymään. Tabasco shotti, jos et pääse pudotuspeleihin. Tabasco shotti, jos en pääse pudotuspeleihin. Onks mulla Tabascoa? Mä oon vetänyt sen kerran livessä. Se oli kyllä ihan kauhea. Tabasco shotti. Hyi helvetti. Luotaks mä tähän jengiin niin paljon? Tabasco shotti. Siinä olisi kyllä kontenttia. Okei, vedetään vaan. Tabasco shotti, jos mä pääsen pudotuspeleihin. Diili. Mut mulla pitää olla Tabasco tuolla yläkerta. Mä en oo ihan varma, onko mulla. Pitäis olla. No niin, et sit pitää suorittaa oikeesti. McQueen! Kyllä tää jengi pääsee pudotuspeleihin. Mä uskon. Kattokaa, +3 saatiin pakkipareihin. Ja vähän plussaa hyökkäjiä. Ja Spencer Knight maalissa. Vitsi, nyt rupes hikoiluttaa. Alright. Kauden eka peli Calgarya vastaan. Ai niin, muista sopparit. Joo, tää pitää muistaa. Hetki, näytä sopimukset. Otetaan täältä. Ketkäs meillä oli ne isot? Niin, Pedardi ja Korczynski tarvii ensi vuodelle sopparit. Nää voidaan kiinnittää jo kyllä tässä vaiheessa, ehdottomasti. Ja Bedard ei oo huono pyynti. 10,9 milliä 7 vuotta. Ei, me otetaan saman tien. Ei edes halua lauseketta. Aivan ilmanen Conor Bedard. Mitä? Ei oo mitään neuvottelutaitoja siellä niin. Mitäs Korczynski? Siis 5 vuotta 6,3. Nää on ihan käsittämättömiä diilejä. Ehdottomasti solmitaan saman tien. Loistavaa. Aivan loistavaa. Just näin. Mitäs meidän palkkakatto tällä hetkellä 21 miljoonaa palkkakattoa. Mikä on se minimipalkkakatto? Joukkueen palkkakatto 70 miljoonaa. No katsotaan. Ehkä mä olin se minimi yli jo, koska kausi alkaa jo. Mutta nyt ensimmäinen peli Chicago vastaa. Let's go. Kamo. Ensimmäinen peli. Tää on tärkeä nyt statementti tähän näin. Jumalauta. Tähän tuli nyt vähän Tabasco shotin kanssa vähän ekstra hikeä tähän hommaan. Siis aivan katastrofi kauden startti. 3-1 turpaa saman tien. No niin, ja jengi ei suorita. No hei, mutta tää oli eka peli. Ei nyt lähetä tästä näin. Kyllä jengi suorittaa nyt. Alright, ja okei, mennään... Nyt rupee hikoiluttaa sen verran. Mennään tuonne 1,5 kuukautta kerrallaan. Ja katsotaan mitä tässä tulee. Noniin, kamo äijät. Tarvitaan niitä voittoja. Lasketaanko se AHL:iäkin pääsee playoffeihin? Ei vittu. Missä meidän voitot on? 3 häviöä ei jumalauta! 4, 1 ja 4. Älä viitti. Hei. Nyt ajat niitä voittoja. Saatiin ainakin 3-0 tuolta. Calgary vasta.
Noniin, 2 voittoa. Nyt voittoputki. Kamo, 3 voittoa putke. Seattle. Voi Jeesus. Nyt vittu tää jännittää. Joka kaudella pitää olla joku forfitti. Täällä menee ihan sekaisin. Okei, kuka sieltä on tulos? Kuka sieltä on tulos parantaa jengiä? Onko Ryan Graves jopa? Top 6 pakki. Oisko se parempi? Ei se kyllä ole. Joo, ei mitään. 3 ja 5 startti. Vittu. 3 ja 8. Okei, nyt hommat seis. McQueen. Ei riitä ykkösessä nyt. 11 peliä pelattu, meillä on 4 voittoa. Matias Maselli johtaa joukkoa. Conor Bedard! Sopimuksen jälkeen saa mitään aikaa. Vince Dunn pelaa hyvin, hei. Nyt pitää jonkun niinku jeesit Dunnia. Missäs meillä on Lightning McQueen 0+2 paino? Okei, nyt muutetaan. Nyt muutetaan. Ei voi olla totta. Mä voisin kyllä hakea jonkun ykkösen äijän tänne vielä. Siis Masellin tilalla. Toi Dono toki pelaa väärää roolia. Nyt muutetaan. Ruini 3. Mikä on Masellin rooli? 2. Ei toimi toi 1. 1 pitää muuttaa. No Bösser Bedardin kanssa. Joo, ja sitten... No pidetään se Maselli siinä. Kain, McQueen, Donato. Joo, lähdetään kokeile tällä. Ei saakeli. Vitsi tää kausi jännittää mua. Okei, toivotaan, että pikku jeesit nyt auttaa. Mä menen nyt vaan puoli kuukautta kerrallaan. Mä menen tähän näin. Ja jos ei joukkue ole voittanut paremmin, sit mä otan tradea. Koska nyt me päästään sinne playoffiin. Pitäisikö se shotti ottaa jo nyt? Ei jumalauta. 4 häviöä no niin nyt riitti. Nyt lähtee. Ei voi olla totta. Ei voi olla totta. Oi vaihdettavia pelaajia, please. Ketä täällä on? Sairasta paskaa. Missä täällä nyt on joku ykkösen laituri? Ukko-Pekka Luukkonen. Oi. Rasmus Andersson. Terve. 4,5 millin cap hitillä. Käsittämätöntä. Top 4. Pystyy pelaamaan mun jokaisessa pakkiparissa. Se on siinä. Nyt vaan oikeesti. Puolustajat. Miten me saadaan? Kuka tää Rinsel? Top 4 pakki. Ei vitsi oikeesti. Mehän hävitään oikeesti enemmän pelejä kuin viime kaudella. Tää on kyllä kova. Tää on siis todella kova nyt. Sitten heitetään toi ykkönenkin, toi Florida tuolta. Nyt tarvitaan. Rinsel Anderson. Me tarvitaan joku pakki pitää heittää tohon. Kellä ei riitä nyt. Dan. Vitsi toi. Levushanov. Äijä on ihan paska. Sä meet 3. pari. Ja Fabro on siellä 3. Mitä sä oot pelannut? Ei oo mitään väliä, mä saan Andersonin takaisin. Rinsel 1, Fabro, Andersoni. Rinsel oli sit top 4 pakki potentiaali. Ei mun varmaan niin kuin, siis edelleen vaihtoarvo nyt on aika tasan, mutta mä tiedän, että se ei aina ihan noinkaan toimi. McQueen. Mitäs sä oot pelannut? Ei jumalauta. Mutta sä oot plus-minus-plussalla silti. Ei se kyllä tehoitee. Rahantuloa ei voi Kyllä McQueen menee AHL nyt. Tyhjennysmyynti, jos ei pääse play. Kyllä McQueen menee AHL nyt. Tämä Tabasco-shotti on mulle tärkeämpi kuin McQueenin kehitys. McQueen menee AHL. Se saa kehittyä siellä ykköskentässä AHL ihan hyvin kanssa. Eli. Sitten otetaan. Mulla on täällä hyvin kato. Täällä on top 6 prospekteja. Brindman, Vanakner, Ludvinski. Calgary rebuildää nyt. Mä heitän tänne. Ludvinski on 21-vuotias. Heitetään toi vaikka tohon noin. Just näin. Calgary omistaa liikaa kenttäpelaajia. Saisinkohan mä tän läpi näillä pikeillä? Mä ehkä saan. Eli 2, 1, 2. 1, 2, Rinsel, Fabro. Ei se kyllä varmaan mene. Hylätty, joo. Siis vaihtoarvostaan tässä näyttää, että mulla olisi niinku enemmän, mutta kun mulla ei ole sitä yhtä isoa assettia, niin se peli niinku todellakin kattoo kyllä sitä. Mä haluun ton Andersonin. Mä en lähetä sitä, niin kun mä saan ton Andersonin. Mulla on noita 2 onneksi tosi paljon. Mä annan 3. Yes! Kamo! Mun mielestä todella hyvällä dealilla saatiin nyt Andersoni. Todella hyvä. Toi Florida 1 tulee olemaan vielä ihan jämä 1, koska Florida voittaa kannun joka kausi. Come on. Todella iso. Alright. Eli Rasmus Anderson on joukkueessa. Ja sitten. Onko täällä hyökkääjä? Ykkösen hyökkääjää.
Tää jengi voittaa nyt. Okei? Loppuu tää pelleily. Täällä olisi Ukko-Pekka Luukkonenkin, UPL. Saisiko paremmin kiekkoakin? Miten se meidän Spencer on pelannut? Käydään muuten katsomassa. Pulju ei oo todellakaan tulossa nyt kokoonpanoa, kun mulla on nyt, mä mietin vasta Tabasco-shottia. Spencer Knight. Mitä sä oot pelannut? 91. Mut hei, sä oot voittava veskari. 4 peli 16. Sinne Spencer Knight, Ukko-Pekka Luukkonen ja kauppaa sillä hyvä. Ei jumalauta, ei hyväksy. Mä haen nyt kyllä UPL tuolta noin. Kyllä. Mitäs sä oot muuten pelannut UPL? Katsotaan nyt se vielä varman päälle. No ei todellakaan, onneksi ette hyväksynyt. Ei se oo mitään kiinni. Oi. Alright, eli Columbus. No niin, ykkösen laita etsinnässä. Ykkösen laita. Joku tykki ykkösen laita. Kaikki, siellä olisi Bouchardikin vielä. Donald, ei riitä. Montreal, ei. Nashville, ei. Islanders. Chabot, se oli hyvä, mutta meillä on puolustus nyt ihan kunnossa. Kevin Hayes, mutta se ei oo kyllä, ei riitä. Couture. Jos täällä ei ole mitään isoja, niin sit mä en tee mitään. Huhtanen. Oi vitsi, Huhtanen muuta. Pelattiin katulätkästä tätä äijää vastaan nyt tässä tulevan sunnuntain videossa. Kannattaa katsoa, oli hyvä setti. Otin muuten pikku Maria. Thomas Hertel! Mikä on osaa pelaa vasenta laitaa. Hertel olisi kyllä parempi kuin Maselli. 61 pistet viime vuonna kuitenkin. Aika kiva. Mut diili on aika iso kuitenkin. Mut esimerkiksi Maselliin niin vois olla. Kyllä mä nyt toi näytti aika kivalta toi Hertel. Ja Hertel kuulostaa semmoiselta pelaajalta, että se voisi olla aika hyvä ton. Se voisi olla parempi ton Bedardin kanssa esimerkiksi kuin Maselli. Mut et katsotaan, Hertel, sillä oli 5 vuotta jäljellä diiliä, 6 milliä tai jotain. Maselli, miten tää Maselli oli pelannut? Mun on pakko muuttaa tätä hyökkäystä. Siis, on se melkein piste per peli, mut -6 on -6. Minkäs sille teet? Kyllä mä... Druin on kyllä huonompi. 6 maalia kuitenkin, se on maalintekijä. Masellilla enemmän vaihtoarvoa, mutta se on parempi. Okei, mä menen nyt, mä teen näin. Mä luotan nyt, että se, että mä laitan McQueenin AHLään, niin se on nyt tarvittava juttu tähän. Dostalkin oli siellä, joo. No mä annan Knightille vielä yhden chanssin, mutta jos se ei ruveta saamaan mustaa kiinni, niin sit mä katon sen veskari. Eli täältä näin. NHL, nyt McQueen. Sait kuitenkin vähän NHL-roolia. Pitää muuten joku nostaa tuolta alhaalta, vaikka... Hetkinen, mä tarvin muuten 4 pelaaja sitten. Kuka olisi täältä valmis? Anderson pelasi meillä viime kaudella mun mielestä 4 ihan hyvin. Ylönen osaa pelaa molempia. Nyt Jesse Ylönen saa chanssia NHL:ssä. Yes. Mä katon, jos se Knight rupesi saamaan kiekkoa kiinni, niin sitten mä otan ton maaliin ton Dostalin. Noniin. Eli hyökkäys. Nyt näyttää vähän järkevämmältä, kun ei ole McQueen. Mitä se vielä tekee? Eikö mä vaihtanut sitä? Ei ees. Noniin, sori. Takaisin. Back. Mitäs Pulju? No ei jumalauta nyt. Ylönen on parempi. Pulju 0+4 AHL. Ei riitä, niin ei riitä. Näin se vaan on. McQueen alas. Näin. Yes. Aivan loistava. Ja nyt mä luulen, että toi Valeno tossa kakkoskentässä tulee kyllä jeesiä aika paljon. Eikö niin? Tätä hyökkäystä. Eli Valeno, Donato, Keini, Bösser, Bedard, Maselli. Nää ei oo kyllä toiminut nää kentät. Vitsi, mä haluaisin vähän muuttaa tota ykköstä. Donato ei oo kokeillut siinä. Donato vois olla ehkä Masellin... Se vois tehdä vähän enemmän duunia ehkä kuin toi Maselli tossa. Musta tuntuu, että Bedard ja Bösser tarvii tommosen Donaton niinku rouhimaan tonne. Donato on kuitenkin tehnyt 14 pistettä tällä kaudella. Mä annan sille chanssi. Ja... Kane, Bedard, Donato, Maselli, Velano, Bosser. Nyt näyttää ihan okolta. Sitten 3. kenttä. Pitääkö mut oikeasti nostaa Lorenz tohon? No! Niin, mulla ei oo 3. sentteri nyt, kun mulla on se McQueen.
Lähdetään kokeilemaan tällä. Mä luulen, että ilmeistä McQueenin, niin yhtäkkiä tää jengi voi voittaa. Ja Rasmus Andersson, Vince Dunn on +5! Herra jestas. Korsinski, Levushenov, Dumulin, Vlasikki. Mä laitan kyllä Vlasikin tohon kakkosen. Nyt, äijät, nyt. Vlasikki pelaa väärää puolta, mutta... Ei, kun mun on kyllä pakko. Mun on pakko pelaa Andersonia. Mun on pakko pelaa Andersonia ja Dan erikseen, koska Dan osaa pelaa oikealla. Mun mielestä se vaikuttaa enemmän kuin toi pluskemia. Voitte kertoa chatissa, jos on väärässä. Mä menen tällä. Hyvältä tää näyttää. Noni, kamo. On tykkipakista. Nyt rupee jännittää. Miten nää vaikuttaa nää ratkaisut? Kamo. Siellä on nyt isoja pelejä. Mennään taas vähän eteenpäin, koska tää jengi on pakko voittaa. 4 voittoa, 13 häviöä. Washington, kamo. Yes, kamo. 1 voitto. Devils, voi vittu. Toinen peli. Nashville, hyvä voitto. Nyt voittoputki, kamo. Rasmus Andersenin johdolla me mennään pudotuspeleihin. Todella iso. Ne haluu vieläkin pensantaa tuota Gravesia mulle. Islanders. Säkin oot mun idoli. Kiitti. Säkin mun. Nyt mennään tammikuuhun. Nyt meidän pitää saada kiinni voitoissa noi häviöt ennen uutta vuotta. Tässä on 1 kuukausi aikaa. Ja nyt tulee hyvin voittoja. Kamo äijät! Iso voittoa! Huhhuh! Big boys need to be big boys. No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Okei, Knightista ei tullut perhostyyli veskari, mutta ihan sama. Nyt tulee iso. Kamo. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Detroit. Ja 5-0 voi. Nyt rupee jengi voittaa. Come on. Nyt mä löysin. McQueen vaan sinne AHL. Mä en muuten kattonut sitä AHL-rosteria. Mä en edes muuten laittanut McQueenia sinne vittun kokoonpaan. Ei, anteeksi. Moikka ketju. Oi, mä oon niin haipeesta sitä NHL-jenkistä nyt. Okei, Dodi, takas. AHL. Joo, ei vitsi se kehity mihinkään. Nyt McQueen ykköseen vähän äkkiä. Missä on McQueen? Ei herra jestas, mihin se on mennyt? Ei kun niin se palaa junnusarjaan, kun sen pudottaa. Totta. Niin onkin, jes. Tehän sanoitte mulle ton viime jaksossa. Okei, mut hyvin tullut voittoi nyt. Antaa sen dominoida sit junnuliigassa. Eli tammikuun vielä loppu. 12-14-5. Me tarvitaan niitä voittoja. Big boys need to be big 1-0 voitto, hyvä Knightti. Hyvä, että et mennyt perhostyylin veskariksi. 7-2 häviö. Miten me hävitään näin paljon? Kings. Harmi, kun se siis me ollaan sen Anderson tradein jälkeen pelattu hyvin. Se oli sääli, että se kauden alku oli niin huono. Ja nyt meidän pitää vaan kirjaa väkisin. Nashville. Kamo, voitto. Tarvitaan voitto. Vittu 3 häviöä putkeen. Sori, nyt tulee kirosanoja enemmän kuin normaalisti. Nyt ollaan kovalla intensiteetillä. Toi oli paha toi häviöputki. Mennään katsoa kautta tähän asti. Connor Bedard, 34. Siis tää ei toimi tää ykköskenttää. Ei toimi. Pahasti nyt miinusta. Siis aika tasaisesti jengi tekee tehoja, mutta Bösserkin 23 pistettä. Ei vaan niinku... Me ei tehdä maaleja. Siitä tää jää nyt kiinni. Knightti. Siis veskarit on pelannut ihan ok. Brosso on pelannut paremmin kuin Knightti. En mä nyt sano, että toi on sarjasijoitus. Joo, käydään katto. Mut me ollaan kaukana. Me ollaan kaukana tällä hetkellä. Meidän divisioonassa me ollaan 5. Me ollaan viimeisestä playoff-paikasta 10 pistettä. Kauden puolesvälissä. Rahantuloa ei voi estää! 10 pistettä. Nam, Tabasco on hyvää. No ei se kyllä oo. Kerran maistoi ja se tuntui kyllä 3 päivää masussa. Kerran se täydyt Twitch-levästä Tabasco, se on ihan kauheeta paskaa. Noniin. Mä oon tarkkana näiden vaihdettavien pelaajien kanssa. Toi Luukkonen kyllä vähän kiinnostais mua. Toi ei Knightti kuitenkaan niin hyvä tossa ykköskassarin paikalla on ollut. Mut Luukkonen ei ota kyllä tarpeeksi sitä kiekkoa kiinni. Mitäs se Dostal? Mitäs se pelaa? Dostal. No Dostal, kattokaa. Joo. 8 voittoa, 11 peliä. Ihan sairasta. Nyt oikeasti Spencer Knight hiuksista helvettiin ja
Dostal tilalla. Just näin. Siitä niin. Meidän pitää antaa tähän joku pikki vielä, koska Knightin se ei sanonut mitään kiinni, se vaihtoarvo tän käynyt ihan lopullisesti. Täältä näin, en mä tiedä. Vitonen vaikka. Vitonen ja Knightti Dostali. Noniin, no se meni läpi. Loistava. Saatiin veskari. Saatiin veskari, just näin. Mitäs AHL? Mä katon sen kohta. Vaihdettavia pelaajia. Eikin tee aina perjantaisin huttia. Huttilivet tulee YouTube-aikatauluun sit NR26. Rodriguez. Mä haluaisin sen ykkösen laidan. Se olisi kyllä tosi kova. Se Herttel oli. Jos se Herttel on vielä saatavilla, mä hommaan sen. Mä hommaan sen vaikka väkisin. Ei oo vaihtoehtoa. Kevin Heiski on 87 overall. Tää olisi hyvä voimahyökkääjä. Sopis kyllä Bedardin kanssa. Hyviä pisteetkin tehnyt. Plus miinus 14. Ihan jäätävä kaveri. Terve. Kevin Hayes. Pystyy pelaamaan vielä kolmoskenttää. Nyt käydään muuten. Me tarvitaan voimahyökkääjä tähän meidän linariin. Mä haen Kevin Hayesin tuolta. Silloin on vaan vuosi jäljellä diiliikin, niin mun ei tarvii miettiä ensi kaudella niinku yhtään mitään. Me voidaan täältä, tiiäksä, onks Donoto ja Veleno, onks nämä kumppanit vähän niinku liian samantyyppisiä pelaajia? Joo, Veleno painaa -6. Se on aika nuoria ja 25-vuotias, jokasi vitonen, mut mä luulen, että Kevin Hayesiin menis varmaan 1-1 aika hyvin. Mut vähän vaihtoarvos kyllä tarvii vielä. Toi Kevin Hayes olisi loistava tohon tilalle. Saatte 4 tohon päälle. Veleno ja 4 Hayes, ei mene. Mä voin antaa kyllä 2. Mulla on nää 2, mulla on 5 kakkosta vielä tälle vuodelle. Mä oon kaikki muut melkein vaihtanut. Noniin, yes. Veleno ja 2 Hayes. Näin. Ja sitten jos me vielä otetaan se Herttel. Mä saan tän jengin voittaa vaikka väkisin. Nyt GM ottaa kaikki keinot käyttöön. Siellä on se Thomas Herttel. Ei täällä kyllä parempia varmaan oo. Mä olen nyt sen verran monta kertaa katsottu tää Herttel, come on man. Mut sekin on maalitykki. Se on, jos on liikaa näitä maalitykkejä. Mut me tarvitaan tehoja. 30 tehopistettä, 15 häkkiä. Me ei olla tehty häkkejä tällä kaudella. Me tarvitaan Herttel tähän jengiin. Ja tilalle, vitsi mua tekis niin mieli laittaa toi McQueeni tonne noin. Maselli, se oli pelannut plussaa, eikö niin? No itse asiassa nyt on miinuksessa paljon miinuksella. Druini. Tai Druini on ihan jätettä. Laitetaan Druini tähän, sillä ei ole kyllä vaihtoarvoa kauheasti. Mulla menee nyt oikeasti kaikki nämä mutta mä uhraan nyt tämän kauden. Mä luotan, tää jengi pääsee playoffeihin. Me ollaan 10 pistettä takana Britman top 6 syökkääpotentiaali. Pelaaja sinne. Sitten vielä 1-2 Hertteliin ja homma on paketissa. Eikö niin? Juuri näin. Ei oo vaikeeta tää GM-homma. Nyt tää jengi voittaa. Nyt se tapahtuu. Nyt niinku, come on. Tosta noi suosittelemat kentät. Mitä hyvältä näyttää. Ja Kevin Hayes osaa pelaa kolmoskenttää, niin mä voin heittää sen sinne. Ja Donoto rooliinsa 2. Ja Herttel, Bedard, Bösser. Onko 3 maalitykin kenttä? Voiks 3 maalitykin kenttä toimii? Ei se kyllä ehkä. Mä tarvii ehkä Keinin syöttelee tonne pelirakentajana. Joo, mä laitan tohon noin. Loistava. Vitsi, tää jengi on hyvä. Tää on hyvä jengi nyt. Nasar toho. Kunin Rädis ylön. Yes. Come on. Nyt mulla rupee oleen niinku... Joku sanoo, että tarvii parempia pakkeja. Kato mun pakistoa. Tää on ihan jäätävä tää pakisto. Nyt lähtee. Come on. Ja sit meillä on uusi veska. Dostal pöntössä. Nyt. Kaikki tai ei mitään. Mikäs meillä on AHL-tilanne? Kato, AHL-jengi voittaa. 16 voittoa, 16 häviöä. 5 jatkoajalla. Melkoinen farssi tämä Chicago uudelleenrakennus. Eikä ole. Tää menee loistavasti. Florida vastassa. Nyt mennään ottaa 1 peli hitaasti. Mennään kattoo, miten tää joukkue. Varmaan kyllä pakko paussaa tohon. Mennyt sen verran pitkäksi, että pakko ottaa paussi tohon trade deadlineille. Mutta Florida. 25 voittoa. Jo voittaa aina näissä franchiseissa Stanley Cupia. Nyt meidän uusi jengi. Ensimmäinen erä. 1-1. Patrick Kane ylivoimalla. Toinen erä. 3-2. Liikaa menee vieläkin omiin. Jesse Ylönen kolmoskentässä. Tää on jäätävä tää. Miten tää Floridan jengi voi voittaa? 3 erä mennään hitaasti. Come on näet. YV! Pitäis toimia toi YV nyt. Miten sillä Dostalilkin menee joka kiekko? 8 minuuttia. 6 minuuttia. Come on! Ja Thomas Herttel! Tulkaa vaan fanit tänne näin. 3 minuuttia. Mennäänkö kattoo jatkoalle uutta jengiä?
20 sekuntia kyllä. Ja piste. Tarvitaan oikeesti piste tästä näin. Noniin. Jos me oikeesti, mä oon tehnyt nyt semmosia moveja, että täytyy kyllä sanoa, että ilman Tabasco-shotti bettiä mä en olisi ehkä ollut näin aggressiivinen, mut me mennään playoffiin tällä kaudella. Ja toi joukkue näyttää siltä, että toi voi pärjääkin playoffeissa. Okei, nyt mä en vaihda kuvakulmaa, mennään tällä vaan. Bedard, Bösser, Anderson. 3 raitin 3v3. Tarvitaan se voitto. Reinhardtia kiinni nyt. Come on Anderson. Meidän iso hankinta. Ja Dostal, numerolla 5. On muuten ihan törkeen ruma veskarin numero. Mutta ei mitään, omalla tyylillä vaan. Barkov 97 overall. Siis Barkov on franchise-modeen paras pelaaja. Se voittaa hartit ja selkät joka vuosi. Siinä ei ole mitään järkeä, tekee 140 pistettä. EA on tehnyt sit ihan liian hyvän tähän peliin. Heissi. Kevi Heissikin uudessa joukkueessa. Ai että! Vitsi mä tykkään meidän jengistä. Tässä on niinku meininkiä. On nuorta äijää, mut on kans kokemusta. Rupee itse asiassa olemaan aika paljonkin kokemusta, kun on Heissi, Keini, Andersoni. Ketä sun lempipuolustaja on? Tuli chattiin kysymys, hyvä seivi Dostal. Kuka sun lempipuolustaja on? Kyllä se on Erik Karlsson ollut aina. Eki. Bedard. Iso aloitusvoitto. Eipä se voita. Tatsuk Reinhardt. Come on, kiinni nyt. Bösser. Come on, Bösser. Sieltä tulla. Nyt on. Bösser. Kämmenellä, rystyllä ja Bobrovski. Aina sama mies. Nolla. Chesterkin vai Hellebuck? Chesterkin. Makar vai Hughes? Makar. Tulee rapid fire kysymyksiä chattiin. Tää olisi hyvä, ei vitsi, Brad Marchand tekee aina läpäristä. No mut meillä on Dostal nyt. Knightin kanssa on taas hävitty tää matsi jo. Jones. Barkov. Jones. Marchandille. Barkov. Marchand. Jones. Ihan jäätävä mylly nyt. Hyvä Dostal. Isoi koppe. Pitää päästä kiekko pois omista nyt. Marchand. Ja Bösser vetää ihan levyyksi. Loistava. Upea nähdä tämmöstä uhrautumista. Jones, Marchand. Marner vai McDavid? Toi oli ehkä typerin kysymys, mitä mä oon ikinä kuullut. Alright, me ollaan vähän helisemässä nyt. Onneksi Dostal ottaa hyvää koppi. Joo, tehdään ajat niin, että jätetään tää kausi trade deadlineille. Saadaan vähän jännitettävää, mutta tässä on vielä parikymmentä peliä aikaa sinne. Ollaan kuitenkin menty jo reippaasti yli tunti tässä näin. Done. Touch up. Maria! Nyt vähän jeesiä ja Dostalille. Ollaan ihan helisemässä. Annetaan kolmos. Mä en tiedä kuka meillä on tuolla kolmoskentässä 3v3. Siellä on Donato, Korchinski ja kuka on... Onks toi Maselli 6-3? Pakko se olla joo. Donato. Maselli. Hana vaan Maselli. Iso hana. Oikealta. Millä muuvilla Maselli? Toronto samoin ensi kaudella sitten. Lundell. Mikä tää meidän puolustus on? Mä tiedän, että meillä on uusi veskari, mutta ei se ehkä ihan näin paljon kanta luottaa. Mutta jos kiekko jää näin hyvin kiinni, niin mikä siinä sitten? Nylander vai Matthews? Matthews. Nylander on kyllä monipuolisempi hyökkäyspää. Forsling, ei jumalauta. Siis miten voi yksi pelaaja kärrää meidän joukkueet näin paljon, mitä toi Dostal kärrää tällä hetkellä? Mutta done. Patrick Kane menettää se. Sitä on ihan yhtä päätää. Tsemppii nyt äijät. Tarvitaan riisto. Forsling. Crosby vai McDavid? Jos molemmat on primissa 10 vuotta takaspäin ja nyky McDavid, Crosby. Mulla. Kevin Hayes. Vince Dunn. Patrick Kane. Niin kuin mä sanonut ennenkin, Crosby on täydellisiä jääkiekkoilija, ketä mä oon ikinä nähnyt. Silloin kun se oli primissa, ei oo totta. Ja Dostal. Ihan jäätävää koppia. Tai kyllä niinku täytyy sanoa, että GM-lehterille tää kauhean vakuuttavalta näytä tää tekeminen tällä hetkellä, että... Meillä on hätää. Miten passiivinen taak? Nyt mennään aggressiiviselle. Gretzky vai Lemieux? Pakko sanoa Gretzky tuolla. Sytyin kyllä Lemieuxlle enemmän. Ihan kun mä olisin kumpaakaan kattonut, kun mä oon niin nuori. Kuitenkin. Korchinski, pois vaan omista. Maselli. Come on äijät.
Vasemmat sisään. Korsinskille. Korsinski! Mikä ratkaisu siitä rystylle Maselli? Vedä vaan. Tää on kyllä menossa rankkareille tää Barkovi. Laidasta sisään. Ei, keskusta on taas ihan auki. Ei. Ja mikä toi Dostal on? Jones Marsandi Barkov kenttä tekee ihan mitä haluaa tässä 3v3. Maselli. Nyt tarvitaan vaihtoajat. Ykköskenttä. Korsinski nostaa hyökkäystä. Olisiko Conor Bedard takatolpalla? Korsinski hakee ite jopa. Korsinski. Bösserille. Conor Bedardille. Conor Bedard Korsinskille. Ja jäätyy ihan täysiin. Meidän tulevaisuudessa Tara. Bedardi. Conor Bedard. Hakee kilvelle. Oli hyvä haku. Bösser. Anderson. Bösser. Anderson. Siellä olisi one-timer ollut. Bösser. Jones ja nyt on hätä. Barkov. Mut ihan hapoilla. Me saadaan kiinni. Hyvä. Näytti jo pahalta. Bedardi. Onko kahden suunnan Bedardi? Patrick Kane opettanut vähän puolustamista. Verheigni. Ja kuka ottaa jäähy? Onko Anderson? Meidän kauden iso hankintaa. Ylivoimalla Floridalla paikka ratkaista. Se on varmaan siinä. Se on muuten sillä lailla, että pojat me hävitään tää peli. Forsling ja Dostal. Jälleen kerran. En mä vaihtamassa Dostalilta tuota vitosta, koska se saa tuolla vitosen kaiken kiinni. Lorenz yrittää syvää, mutta ei. Tatsukki. Ei osu edes kiekko. Mä kyllä tykkään. Ai, mikä purku nyt Dumoninilta. Hyvä katko. Vähän malttia nyt tää. Millainen olisi sun kaikkia aikoja ykköskenttä? Aika villi kysymys. Tota pitää miettiä. 16 sekuntia. Vastaan pelin jälkeen. Jones. Reinhardt. Hieno Dumoulin. Come on, rankkareen me hoidetaan tää. Meillä on hyvin rankkarivetäjiä. Patrick Kane, Bedardi. Hertel menee varmaan vetäseen. Okei, mä en tiedä miten me selvittiin tosta jatkoajasta. Ihan käsittämätöntä. Siis tuolla Floridalla oli varmaan joku 12 laukausta. Noniin, come on, rankkari. No me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Mä olin vähän pettynyt Patrick Kanein ratkaisu. Barkov. Eihän tää jääkiekkopeli voi hienommalla tavalla päättyä. Barkov, hei, mä luulen, että sä olet rankkari-ekspertti. Okei, ei se mitään. Thomas Hertel. Hertel, ei tee. Tähän sopii kyllä tää musa paremmin. Kuka on seuraavana? Matthew Tkachuk. Jalannosto. Ja Dostal. Siis, kuinka voi olla joku kassari noin hyvä? Hei, nyt Conor Bedard. Come on. Oi, ja kiekko on pöntössä. Nyt Dostal nollaa niinku aina. Ja peli on siinä. Sam Reinhardt. Ja Dost! Come on! Oliko jopa NHL ykkösjoukkueesta voitto treideen jälkeen? Nyt oli iso momentum meille. Terve. Barkovit oli yksi hienoimmista rankkareista, mitä mä oon ikinä nähnyt. Eihän tää jääkiekkopeli voi hienommalla tavalla päättyä. Dostalille Vesna, jep. En mä vaihda sen numeroa. Tässä numero 5 Dostalissa on taikaa. Eli mennään trade deadlinelle suoraan. Mä luotan siihen. Mä simuloitaan Colorado-peliä. Mä luotan siihen, että me simuloidaan toho, niin tää jengi voittaa. Come on. Tampa Vegas Carolina. Iso voitto sieltä. Ja 3 otteluvoitto. Barkov näki puljun katsomossa niin jääty. Just näin. Monta peliä me ollaan voittu. 4 peliä voittiin putkeen, mutta St. Louisille tuli häviö. Mutta nyt on hyvin voittoja. Come on! Näin me päästään sinne pudotuspeleihin. Hertel-diili oli ihan supervörtti. Ankoilla hävittiin. Nollasko Spencer Knightti? Me rupeaa pikkuhiljaa olemaan saman verran voittoja kuin häviöitä. Me ollaan näjät takas pudotuspelitaistelussa. Pittsburgh Penguins vastassa. En tiedä voitettiinko nyt. Jäi tonne kalenterin toiselle sivulle. Minnesota. Isoi voittoi nyt. Come on äijät ja Dallas. Come on. Siis vaikka oli vaikea alkukausi, niin nyt tää lähti. Meidän piti pienillä tradeilla hakea nyt tätä joukkueen kemiaa ja hei nyt 2 häviöä putkeen. Please äijät. Voittoi nyt taas. Minne? Ei jumalautaa. Filli.
Noniin, no vihdoinkin. Torontolle ei varmasti hävitä. Toronto. Kamo voitti. Nyt rupes vähän jännittää taas ennen trade deadlinea. Kyllä tää tiukalle tulee menee äijät. Uta. No nyt iso 3 ottelun voittoputki Kings. Ollaankohan me pudotuspeli paikalla? Se on siinä ja siinä. Kings vastas, en tiedä miten kävi. Buffalo vielä. Buffalo, tuleeko rankkari häviö? Mutta aivan jäätävä parannus nyt toi vika 1,5 kuukautta. Mikä se unelmia ykköskenttä on? No okei, nyt nopeasti. Pelaajista, ketä mä oon nähnyt. Ja mä luulen, että toimis kimpassa. Okei? Chris Pronger, Erik Karlsson, pakkipari. Nyt puhutaan pelaajien primissa. Ja hyökkäyksessä Sidney Crosby. Haluaisin laittaa Pavel Datsukin, mutta ne pelaili samaa pelipaikkaa kuitenkin, ei voi laittaa. Kyllä mun on pakko heittää, siis Prime Ovechkin oli aivan niinku käsittämätön. Oli aivan käsittämätön, kyllä se on varmaan pakko laittaa. Musta tuntuu, että ne pelasi Crosbyn aika hyvin yhteen. Sitten joku 2 suunnan. Joku semmonen työmyyrä siihen toiseen laitaan, joka osaa kuitenkin tehdä maaleja. Joku Maria Hossa tuli mieleen, mutta se ei kyllä varmaan ihan. Heittäkää chattiin, joku Ovechkin ja Crosbyn rinnalle, joku laituri, tekee 2 suuntaan hommia. Mutta osaa kanssa tehdä pisteitä. Zetterberg olisi aika hyvä, mutta en tiedä, onko ihan täydellinen kuitenkaan. Bergeron ja Crosby on kyllä pelannut hyvin kimpassa. Mutta onko Bergeron tarpeeksi hyökkäävä? Mutta tarviiko se olla Crosby Ovechkinin kanssa? Bergeron on aika hyvä itse asiassa. Mä heitän Bergeronin nöyrästi. Mulla on Bergeronin paitakin. Ne on pelannut Crosbyn kanssa ennenkin hyvin yhtä. Yes. Mut pistepörssi. Bedardi edelleen. Kukaan mun pelaaja ei tee piste per peli. Mutta mä saan kuitenkin aika 1 ja 2 ja nyt heissäkin 3. Niin aika leveältä tulee kuitenkin näitä tehoja. Vince Dunn 44 pistettä. Jännälle menee pudotuspelipaikka. Saatte kommenteissa sanoa liven jälkeen, pitäisikö mun tehdä trade deadline vielä moveja vai luotetaanko me tähän jengiin nyt? Kyllä tää jengi on aika hyvin nimittäin pelannut. Dostal 91.4 ja Brossoit 2-kassarina. Ihan järkyttävät tilastot. Terve! Olisiko Brossoit jopa melkein ykkösveskariksi noilla tilastoilla? Ja sit jännittää, miltä näyttää Chicago Blackhawksin tilanne tällä hetkellä. Ollaanko me ollaan villikortti paikalla. Me saatiin 10 pistettä kiinni. Me ollaan 4. meidän divisioonassa. Come on. Ihan jäätävän iso. Ja meillä on Colorado vasta seuraavana. Herra jestas. Mitäs koko länsi? Me ollaan, come on äijät, nyt vaan pitää tää paikka. Vancouver on vielä meidän takana. Kuka? Siis me come on äijät, me ollaan 4 pisteellä pudotuspelipaikalla. Me ollaan 4 pisteellä. Me ollaan jo asemissa. Let's go, boys. Ihan jäätävän iso. Mutta, hei. Mä jätän liven tähän. Jätetään jännittävän tilanteeseen. Päästäänkö me pudotuspeleihin? Pitääkö mun tehdä trade deadline mitään? Kyllä mä tällä hetkellä sanon, että me mennään tällä linarilla. Menee sen verran hyvin. Ja meidän AHL-joukkuekin 28 voittoa, 26 häviöä. Nekin on pääsemässä. On tulossa tupla playoffit tällä hetkellä. Ihan sairasta. Mutta ensi jaksossa jatkuu. Ensi jaksossa, mitäkö me vedettäis? Trade deadline, sitten, jos me päästään playoffit, melkein sitten kokonaan. Että Joo, onko tuplakuppi? Onko tuplakuppi? Ei oo tullut paljon ulos kommentteja. Alkuun tuli ja alkuun ihmeteltiin, mutta jengi rupesi suorittaa. Enkä mä liikaa mun mielestä mun tulevaisuutkaan uhrannut. Mä uhrasin mun kaikki draftpickit tälle vuodelle, mutta mun mielestä se on kuitenkin ollut se arvosta. Tää jengi tulee voittaa Stanley Cup. Yes. Palataan äijät franchisen kanssa ensi viikon keskiviikkona. Hyvää loppuviikkoa kaikille. Kiitos kun katsoitte liven. Kiitos paljon superchateista, supportista. Jos ette ole subannut kanavaa, subatkaa se. Mä oon niin lähellä 20 tonnia. 20 000. Jesus. Click the button. Kiitti ja